laittakaa kättä yhteen, Make Vauva! Hei vaan, Make Vauva, tosi kiva nähdä sua taas. No niin, semmoista asiaa oli. Mistä Make Vauva tänne tupsahti? Ei tässä kysymyksessä ole mitään järkeä. Tuolta mä trollasin tuolta reijästä, eikö sä nähnyt? No, se on vaan semmonen sanonta, että mistä tänne tupsahdit. Sori. Mulla on pinna pikkasen kireellä. Mä oon ollut 3 päivää mummolassa. Mutta sehän kuulostaa tosi kivalta. Sä et, Salmini, kestäs mummolassa päivääkään. Sanotpa sitten, että on mukavaa, kun sun mummos kyselee sulta jatkuvasti kovaa ääneen ja julkisella paikalla, että onks kakka housussa. Ja ikään kuin se ei olisi jo tarpeeksi nöyryyttävää, niin sit se vielä nostaa sut ilmaan ja haistelee sun pyllyyn. Näin. Ja niin kuin mitään yksityisyyttä. No mut Make Vauva, älä välitä, ja mä oikeastaan tiedän välillä, miltä susta tuntuu, kun ei ole yksityisyyttä. Ai jaa, laittaako sunkin muun muassa Facebookiin nakukuviin? ei laita. Hei, Make Vauva, sähän tykkäät leikkiä. No totta kai mä tykkään leikkiä, mä oon vauva. Okei, no annat sä käden, noniin. No. Harakka huttua keittää. Kukilkudilla. Hännällänsä hämmentää. Kukilkudilla. Suolat joukkoon heittää. Kukilkudilla. Antaa tolle. Antaa tolle. Kukilkudilla. Antaa tolle. Kukilkudilla. Ja tolle ei annakaan. Tää! Miten se harakka voi olla noin julma? Miksei anna tolle kaikista pienimmälle? Eikö se ole tommonen leikki vaan? Että... Ei, kun sä just äsken sanoit, että se ei anna tolle pienimmälle. Kyllä luonto on julma. No niin, Make Vauva, kaikki on hyvin. Hei, okei, anna. No niin, kato. Noin. Se antaa sille pienimmälle. Noin. Kato, antaa monta annosta. Näin, hyvä. Se sai ruokaa. Ihan turhaa sä laittaa sitkemään, Make Vauva. En mä itkenyt. No, se kirjaimellisesti just äsken itki. Mutta kun mä itken. Se on, siinä ei ole mitään pahaa. Kaikki itkee Make Vauva jostain. Kuule, Salminen. Kun sä tarkemmin mietit, niin mä en itkeny äsken, eiks niin? Sä uhkailet mua taas. Mä haluaisin muistuttaa sua siitä, että mä olen aikuinen ja sä olet vauva. Ai jaa. Oho. Tiputit tämän pullon, niin tässä. Hopsista keikkaa. Noniin, elikkä jos sä pidät kunnolla nyt kiinni siitä, niin... Miten se ote tolla lailla noin lipsuu? Sä tiputit ton tahallas ton pullon, eiks niin? Mä en aio nostella sitä sulle, kun sä tiputat sitä tahallas koko ajan. Noniin, jes, hyvä. Noniin, hyvä, älä itke, Make Vauva. Mieti sitä, Salminen. Noniin, Make Vauva.